Joo, kiitoksia kutsusta tulla puhumaan teille. Me ollaan Ilmatieteen laitoksen puolesta järjestetty toinen kaunis keväinen päivä, joka on tuolla verhojen takana valitettavasti. Tänä talvena meillä on ollut puolta vähemmän aurinkoisia päiviä, mutta toivottavasti ehditte ainakin kahvitauolla tai jossain vaiheessa nauttimaan tästä kauniista kelistä. Sää muuttuu vähän pilvisempään suuntaan tämän jälkeen. Eli mä kerron teille, mitä tiedetään uusimman tutkimuksen pohjalta ilmastonmuutoksesta. Te olette varmasti kuullut hallitusten välisen ilmastopaneelin IPCC:n uusimmasta raportista, joka julkaistiin tässä viimeksi kuluneen vuoden aikana. Valoittaa. Mä näytän siitä tuloksia ja sitten lopuksi vedän vähän yhteen, että mitä tämä voisi tarkoittaa maatalouden kannalta. IPCC on myöskin tätä asiaa pohtinut. Eli kun me pohditaan ilmastoa, niin meidän pitää tuntea ei pelkästään se, miten ilmakehä toimii, vaan meidän pitää myöskin tietää, miten meret toimii. Merissä on iso lämpövarasto ja myöskin tämä biosfääri, johon kuuluu myöskin tämä maatalous ja metsätalous, niin kuuluu tähän kokonaisuuteen. Myöskin sen ymmärtäminen kuuluu tähän kokonaisuuteen. Sen lisäksi meidän pitää myöskin tietää, miten meidän planeetalle tulee auringosta säteilyä ja miten taas tämä maa lähettää säteilyä kohti avaruutta. Ja tämmöistä järjestelmää me kyetään nykyisin laskemaan. Maailmassa on yli 30 keskusta, jotka laskee tämmöisen järjestelmän käyttäytymistä. Ja yksi sovellus, minkä te näette päivittäin, on sääennusteet. Eli me pystytään tätä laskemaan lyhyellä tähtäimellä. Sitten kun puhutaan ilmastonmuutoksesta, niin sit lasketaan 10 vuoden keskiarvoja esimerkiksi 100 vuoden päähän. Mä näytän niistä kohta tuloksia. Meillä Ilmatieteen laitoksella on näitä palveluja, joita te varmasti näette päivittäin, mutta meillä on myöskin hyvin vankka tutkimustoiminta, ja me ollaan muun muassa tähän ilmastonmuutostutkimukseen allokoitu paljon resursseja, ja me ollaan myöskin mukana hyvin monissa EU-rahoittamissa eurooppalaisissa tutkimushankkeissa ja myöskin muissa kansainvälisissä tutkimushankkeissa. Ja tuotetaan hyvin paljon palveluja myöskin. Ennen vanhaa me kuuluttiin maatalousministeriön alaisuuteen, eli maatalous oli meidän suurin asiakas, mutta tällä hetkellä liikenne on meidän, ja turvallisuustoiminnot on meidän suurimpia asiakkaita, mutta tuotetaan edelleenkin maatalouspalveluja viljelijöille ja metsätaloustoimijoille, ja tällä hetkellä myöskin nämä kasvihuonekaasujen taseet suhteessa meidän metsämaihin tai maatalousmaihin tai meidän turvemaihin on aihepiirioiden kanssa me ollaan tekemissä. Me ollaan saarinaikainen toimija, eli meillä on hyvin pitkiä mittausaikasarjoja siitä, mitä Suomessa on tapahtunut. Tässä on esimerkkinä Suomen lämpötilan vuosikeskiarvon käyttäytyminen viimeisen 160 vuoden aikana, ja nähdään, että meillä oli varsin lämmin 30-luku Suomessa, mutta viimeisen parinkymmenen vuoden aikana meillä on ollut pääasiassa näitä lämpimiä poikkeamia, eli meillä jotain muutosta on käynnissä Suomessakin. Ja me tiedetään myöskin, että meillä tämä meidän kasvihuonekaasujen pitoisuudet on muutostilassa. Meillä on hiilidioksidi- ja metaanin mittauksia muun muassa Suomessa, ja tämä hiilidioksidipitoisuus on meidän pallaksen mittauksissa ylittänyt 400 ppm-tason viime vuonna, jota pidetään tämmöisenä hieman kriittisenä rajana. Ja myöskin metaanipitoisuus, joka on toinen tärkeä kasvihuonekaasu, se on kasvussa, ja tässä on mukana sekä trooppisia muutoksia, erityisesti trooppista metsäraivausta, mutta myöskin osittain arktisen alueen ikiroudan sulamista. Ja kun puhutaan hiilidioksidista, niin meidän pitää tietää, mitkä tekijät siinä on merkittäviä, eli miten tämä hiilidioksidin tase toimii noin globaalissa mittakaavassa. Ja suurin osa siitä hiilidioksidin lisäyksestä, mikä me nähdään, niin tulee fossiilisten polttoaineiden poltossa. Eli yli 90% tulee tästä. Noin vajaa 10% tulee tästä metsien hävityksestä, erityisesti Brasilian, Indonesian kaltaisissa maissa. Suomessa taas ollaan myönteisessä tilanteessa siinä suhteessa, että meidän metsät nielee tämän hyvän metsähoidon ansiosta hiilidioksidia. Ja noin puolet tästä lisätystä hiilidioksidista jää ilmakehään, noin neljännes sitoutuu meriin ja sitten noin neljännes sitoutuu kasvavaan biosfääriin, niin kuin suomalaisiin metsiin. IPCC-raportista me tiedetään, että meillä tähän mennessä me ollaan muutettu ilmakehän koostumusta, eli meillä on 40% enemmän hiilidioksidia kuin esiteollisena aikana, 150% enemmän metaania ja 20% enemmän typpioksidiolia kuin esiteollisena aikana. Ja noin harmaat ja keltaiset sävyt tuossa graafissa kertoo siitä, että miten paljon tämä maankäytön muutokset on tuottanut, eli tämä keltainen väri ja sitten miten paljon fossiilisten polttoaineiden poltto, eli tuo harmaa väri
on tuottanut. Ja historiallisesti meillä on ollut tämä maankäytön muutokset, eli käytännössä metsien raivaaminen pelloiksi muun muassa on ollut se, mikä on tuottanut päästöjä, mutta viime aikoina tämä fossiilisten polttoaineiden poltto on ryhtynyt hallitsemaan tätä kuvaa. Ja me tiedetään, että meidän maapallon keskilämpötila on noin vajaan asteen lämmennyt, arktisten alueiden jääpeite on kutistunut ja valtamerien pinta on noussut noin 20 senttiä tähän mennessä, ja myöskin meidän lämpötilajakaumassa on tapahtunut muutoksia. Lähes koko maapallo on lämmennyt, ainoastaan tuon Grönlannin eteläpuolella nähdään vähän sinertävää väriä, joka kertoo, että lämpötila ei ole noussut. Meillä on havaittu myöskin muutoksia maailman sadejakaumassa, eli korkealla leveysasteella, niin kuin Suomessa, sademäärät ovat hieman kasvaneet, ja sitten on alueita, joissa on tätä ruskeita väriä, siellä nähdään sademäärien vähenemistä, ja tämmöisiä alueita on esimerkiksi Välimeren alueella ja myöskin tuolla Itä-Aasiassa. Ja se tiedetään tämän uusimman IPCC-raportin pohjalta, että suurin osa siitä lämmöstä, jonka ihmiskunta on näillä päästöillään tuottanut, on varastoitunut meriin. Ja merissä on valtavan iso massa verrattuna tähän ilmakehään, ja yli 90% tästä lämmöstä, mitä on havaittu, niin näkyy merivesien lämpenemisenä. Itse asiassa tämän meriveden pinnan nousun suurin syy on tämä lämmenneen meriveden lämpölaajeneminen. Se ei ole vielä tähän mennessä tämä jäätiköiden sulaminen ollut se keskeisin syy, mutta se tulee olemaan pidemmällä tähtäimellä se keskeisin syy. Ja tässä on sitten yhdellä kuvalla graafilla kerrottu sitä, että tuossa on ylhäällä tuo lämpötilakäyrä, mikä näytettiin äskenkin, ja siellä on se nähty se vajaan asteen lämpeneminen, ja tässä on sitten eri tekijöitä, että miten paljon nämä eri tekijät on ollut tämän muutoksen taustalla. Jos nähdään auringonaktiivisuuden vaikutus, se on noin 0,05 asteen suuruusluokan muutoksen takana, eli se on silloin ollut vaikutusta, mutta se on ollut varsin vähäinen tässä kokonaisuudessa. Sitten suuret tulivuoren purkaukset tuottaa paljon hiukkasia ilmakehään ja viilentää ilmastoa noin vuoden-kaksi vuotta sen purkauksen jälkeen, mutta sen jälkeen se vaikutus häviää. Sitten tuohon on kuvattu myöskin tämmöinen luontainen vaihtelevuus, joka on tuommoista 0,2 asteesta miinus 0,2 asteeseen, ja sitten tuolla alhaalla on kuvattu tämä ihmisen vaikutus, ja tieteellinen fakta on se, että tämä muutoksen keskeisin syy on ihmisen tuottamat päästöt. Ja kaikista suurin muutos on käynnissä täällä arktisella alueella, Suomenkin lähialueella, ja kaikista suurin muutos on nähty tässä merijäässä, mitä tällä alueella on, ja tässä on niin sanottu monivuotisen jään kuva vuonna 80 ja vuonna 2012, ja samalla kun tämä merijään määrä on kutistunut, myöskin sen merijään paksuus on ohentunut. Sitten me tiedetään, että kaikki maailman vuoristojäätiköt sulaa. Tässä on 40-luvulta asti aikasarjaa kaikista jäätiköistä, mitä maailmassa on, ja nähdään, että tämä jäätiköiden sulaminen on kiihtynyt viime vuosikymmeninä, joka liittyy siihen, että myöskin päästöjen kasvu on kiihtynyt. Ja näillä isoilla jäätiköillä on suuri merkitys maailman suurien jokien kannalta, eli joet saa hyvin paljon vettä näistä sulavista jäätiköistä, ja kun jäätikkö on pienempi, niin silloin me saadaan erityisesti kesäaikaa vähemmän vettä näihin jokiin. Ja tähän mennessä me ollaan oikeastaan tämän ilmastonmuutoksen alkuvaiheessa, eli tuo musta piste tuossa graafissa kertoo se, että missä me ollaan menossa noin päästömielessä ja missä me ollaan menossa lämpenemismielessä, eli tämä pystyakseli kertoo sitä lämpenemiskehitystä, ja tuolla on suuri lukema 5 astetta, ja tuolla alhaalta lähdetään nollasta liikkeelle, ja se, että mihin asti me tullaan tällä vuosisadalla pääsemään, niin se riippuu hyvin paljon siitä, kyetäänkö me tätä erityisesti fossiilisten polttoaineiden käyttöä vähentämään. Tähän mennessä ei ole kyetty vähentämään fossiilisten polttoaineiden käyttöä, päinvastoin. Ja tässä on esimerkki siitä, että miten päästöjen kehitys on neljän suurimman päästäjän alueella kehittynyt, ja Kiinasta on tullut maailman ykköspäästäjä, eli me ollaan hyvin paljon siirretty meidän teollisuutta Kiinaan, ja Kiina tuottaa energiansa pääasiassa vanha-aikaisissa hiilivoimaloissa. Ja Kiina on maailman ykköspäästäjä, ja per capita Kiina on jo ylittänyt eurooppalaisen tason, vielä ei ole ihan USA-tasolle päästy, ja myöskin Intian päästöt on lähtenyt hyvään kasvuun, ei Intia saavuttaneet tämän EU:n tason lähivuosina. Tässä on tehty sitten arvioita siitä, että miltä tämä tuleva kehitys näyttää, eli tässä vasemmalla puolella on aina tämä niin sanottu 2 asteen tavoite, missä
päästöt pudotetaan puoleen tuohon vuosisadan puoliväliin mennessä. Oikealla on sellainen tilanne, missä nykymeno jatkuu, eli näitä fossiilisia polttoaineita käytetään niin kuin tähänkin asti. Ja tässä nykymenon jatkumisskenaariossa me nähdään tuolla arktisella alueella jopa 10 asteen lämpenemistä vuosisadan loppuun mennessä, manneralueella tämmöistä 5 astetta tai vähän enemmän, ja merialueella vähän vähemmän, ja myöskin etelämanner on tuossa skenaariossa lähdössä lämpenemään. Sitten tuossa alakuvassa on taas sademäärien muutoksia, me palaan niihin vähän tarkemmin myöhemmin, mutta tässä oikeanpuolimmaisessa kuvassa nähdään tämä nykymenon jatkumisskenaario, eli miten maailman sadejakauma muuttuu. Nämä rusehtavat ja kellertävät värit kertoo sademäärien vähenemistä. Ja väheneviä alueita on esimerkiksi Välimeren alueella, eteläisessä Afrikassa, Etelä- ja Pohjois-Amerikassa ja Australiassa, joka sitten vaikuttaa omalta osaltaan myöskin maatalouteen. Ja meriveden pinnan nousu on myöskin lähtenyt käyntiin, eli me tiedetään se parinkymmenen sentin nousu tähän mennessä. Ja tässä nykymenon jatkumisskenaariossa, joka on tuo punainen käyrä, niin me saavutettaisiin tuolla valtamerellä sellainen metrin meriveden pinnan nousu tämän vuosisadan loppuun mennessä, ja tässä kahden asteen tavoitteessa tuommoinen 70 sentin meriveden pinnan nousu. Eli tämä nousu jatkuu, vaikka päästöjä kyettäisiin rajoittamaan, mutta pidemmällä tähtäimellä se pysähtyy, jos me kyetään tämä fossiilisten polttoaineiden käyttäminen pudottamaan merkittävästi nykyistä pienemmälle. No sitten mitä tapahtuu pitkällä tähtäimellä? Eli jos me päästetään tämä muutos valloille, niin palautuuko se hetkessä takaisin, ja ikävä uutinen on se, että se ei palaudu hetkessä. Eli tämän hiilidioksidin elinikä ilmakehässä on hyvin pitkä. Mä näytän siitä kohta kuvan, miten pitkä. Tässä on tehty arvio siitä, että mitä tapahtuu vuoteen 2500 mennessä. Ja tuo ylinkäyrä on tämä nykymenon jatkumisskenaario. Siellä päästään tuommoiseen noin 7 asteen globaaliin lämpenemiseen, joka sitten jää päälle. Ja alakuvassa nähdään sitten, mitä tapahtuu meriveden pinnalle, eli tämä jäätiköiden sulaminen käynnistyy, erityisesti Grönlannin ja Etelämantereen sulaminen, ja me voitaisiin nähdä 2500-luvulla 5 metriä korkeampi meriveden pinta tässä nykymenon jatkumisskenaariossa. Eli tämä on tämän ilmastonmuutoksen ikävä puoli, että se ei hetkessä häviä, jos se päästetään valloilleen. No pikkusen tämmöistä historiallista perspektiiviä, että mitä tämä ilmastonmuutos on. No historiaskaalassa, eli tässä on tämä jääkausiskaalan vaihtelevuus 22 000 vuotta, ja meillä oli tämä jääkauden sulamisvaihe, ja sitten meidän pitäisi tällä hetkellä olla menossa kohti viilenevää ilmastoa, mutta ollaankin nähty ilmaston lämpeneminen, ja voi olla, että tällä vuosisadalla nähdään aika voimakaskin muutos tähän pitkän tähtäimen trendiin verrattuna. Tässä on tehty sitten vielä 40 miljoonan vuoden skaala, eli meillä on tämmöistä niin sanottua paleodataa olemassa siitä, että miten esimerkiksi meriveden pinta on vaihdellut ja miten tämä hiilidioksidin määrä ilmakehässä on vaihdellut, ja tämä biosfäärissä ja ilmakehässä olevan hiilidioksidin määrä on vaihdellut myöskin historiallisesti. Ja silloin kun meillä on hiilidioksidipitoisuudet on ollut korkealla tasolla, eli tuolla 1000 ppm ylittävällä tasolla, niin silloin meidän meriveden pinnat on ollut tuolla suuruusluokkaa 50 metriä nykyistä korkeammalla tasolla. Eli silloin meillä, asun tuolla Nuuksiossa, missä eletään noin 50 metriä meriveden pinnan yläpuolella, että sielläkin rupeisi jo varpaat kastumaan. Eli tästä on tiettyä historiallista näyttöä olemassa, että näin tämän tyyppisiä asioita voi tapahtua. Toinen historiallinen asia taas tästä eteenpäin, eli kauan meillä kestää, jos me päästetään se hiilidioksidipitoisuus esimerkiksi nousemaan sinne 3 kertaa nykyiselle tasolle, 1200 ppm lukemaan. Tuossa on ensimmäisessä kuvassa 100 vuoden jakso, eli siellä päästäisiin tuommoiseen 900 ppm tasoon. 1000 vuodessa päästäisiin tuonne 700 ja 10 000 vuodessa 500, ja sitten palattaisiin takaisin tähän normaalitasolle 100 000 vuoden skaalassa. Eli tämä on tämän ilmastonmuutoksen huono puoli. Et meillä on nyt mahdollisuus tähän vaikuttaa, mutta jos me ei vaikuteta, niin sitten me tämän asian kanssa eletään varsin pitkään. Sitten mennään tähän maatalousasioihin lopuksi, eli mitä tämä tarkoittaa maatalouden kannalta. Tässä on tehty arvioita veden kiertokulun muutoksesta näissä muuttuneissa ilmasto-olosuhteissa. Mä kiinnittäisin vain huomiota tuohon oikean alareunan kuvaan, joka kertoo maaperän kosteuden muutoksista. Ja nämä punaiset värit kertoo siitä, että maaperän kosteus vähenee. Ja suurimmassa osassa maailmaa nähdään tämä maaperän kosteuden väheneminen, joka vaikuttaa sitten maataloustuotantoon. Sitten nähdään näillä samantyyppisillä alueilla, missä tämä sademäärä muuttuu, mutta vähän laajemminkin koko maailmassa.
Ja on arvioitu se, että IPCC-raportissa, että tämä maailman maataloustuotanto heikkenee tämän muutoksen myötä. Tässä ei ole tämä pahin skenaario, tässä on vähän päästöjä kyetty tässä skenaariossa vähentämään, ja suurin osa keskileveysasteiden tropiikin maatalouskasveista menestyy huonommin tässä muuttuneessa ilmastossa. Suomessa me ollaan toisen tyyppisessä tilanteessa, eli meillä kasvukausi pitenee, on itse asiassa tähän mennessä pidentynyt, ja kasvukauden on arvioitu tämän vuosina loppuun mennessä pitenevän 2 kuukaudesta tuolla Ahvenanmaalla, noin reiluun kuukauteen sitten muualla Suomessa. Eli tämä lämpötilan nousu ja sademäärien kasvu on meillä myönteinen asia. Ketän tuon väliin. Ja sitten mitä tämä muutos tarkoittaa maatalouden kannalta? Eli tämän muutoksen myötä meidän sadejakauma muuttuu ja haihdunta kasvaa. Ja meillä on alueita, joissa ravinnontuotanto ei menesty niin hyvin kuin tähän mennessä. Sitten meillä on ongelmana tämän veden saatavuus näihin maailman suuriin jokiin, ja tämä jäätiköiden kutistuminen vaikuttaa siihen kielteisellä tavalla. Sitten tämä meriveden pinnan nousu taas vaikuttaa maatalousmaihin, jotka on merenrannalla, ja samalla kun meriveden pinnan nousee, niin samalla myöskin nämä pohjavesivarat siellä rannikoilla suolaantuu. Ja sitten meillä on myöskin nämä ravinnekysymys, mikä on tietysti tämmöisen Yaran kaltaisen yrityksen kannalta kiinnostavaa, eli tämä huuhtoutuminen lisääntyy esimerkiksi meidän tyyppisillä alueilla. Ja taas Suomessa meillä olosuhteet periaatteessa muuttuu myönteiseen suuntaan, ja näissä olosuhteissa on varsin tärkeää, että me pidetään tämä maatalouskapasiteetti Suomessa hengissä myöskin jatkossa. Kiitos.